Katsotaanpa kalenteria. Minä palaan asiaan ensi viikolla. Ihan varmasti palaan. Enhän mie missä välissä mie ehin tuon. Vesivahinko. Tilataan sinne uimavalvoja heti ensi viikolla. Kosteuskartoitus. Juu. Paperit tilintarkastajalta. Ai niin, 5 minuutin päästä on se viirinmutkan kokko. Sinulle asiakas. Hei sinä isännöitsijä, joka harkitset työpaikan vaihtoa. Mieleen nousee varmasti monenlaisia huolia, joudut luopumaan omista asiakkaista ja sinua voi pelottaa, että saat tilalle 30 uutta yhtiötä. Pelko pois. Meiltä löytyy ihania asiakkaita ja asiakasmäärä on juuri sinulle sopiva. Kun minä tulin taloon, minulle luotiin oma henkilökohtainen oppimispolkuni ja toiveitani kuunneltiin. Olen pitänyt täällä erityisesti siitä, että työntekijöiden ajatuksia ja kehitysideoita kuunnellaan ja ne ovatkin yrittäjille ehdottoman tärkeitä. Työporukkana ja työpaikkana on tähän aivan mahtavat. Kysy lisää. Mä haluan tuon.